tykkään ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain laittuu. Terve, terve. No joo. Tuli oikein kunnon talvi. Sehän on 20 astetta pakkaasta. Mutta ei mitään. Taksi ajoa vaan lähtö. Kela kyytille. Onkin näkyy 17 astetta vaan. Meillä näytti 20 tuossa sisällä, mutta niin. Kylmä on. Hepakkin on siellä. Talvikeli. Sehän pitäisi kuulemma lauhtua jo. Lähtee jo huomenna jo lauhtumaan viikkoa kohden. No niin, taksin ratissa täällä. Joo, mä tossa vähän tein vähän uutta osioa tonne mun kanavalle. Tossa ei oo niin yksitoikkoista tämä videoiden kuvaaminen. Mä tein vähän kryptovaluutosta sinne vähän sellaisen vuoden osioon ja pääsee tutustumaan sieltä noihin virtuaalivaluuttoihin, kryptovaluuttoihin ja niiden ostamiseen ja myyntiin ja tosiaan siellä pieniä vinkkejä annan, mutta ei ole mitään sijoitusneuvoja siellä kanavalla, että mutta toivoisin, että sitäkin kautta tulisi uusia tilaajia katselemaan Veskun kanavaa. Jaha, pakkaa ne vaan kiristyy. 19 astetta on pakkausta. Huomenna olisi Seinäjoen taksikyyti taas tiedossa tässä. Tänään nyt mennään tässä Kauhavalle käymään Kela-kyytillä. Niin, se on kello melkein 4. 4 iltapäivällä ja aivan hämärtää täällä jo. 19 astetta on pakkausta pihalla. Tää autos on mukavan lämmintä. Ei tiedä ulkoilmasta mitään. No joo, tarvitsen käydä tossa kaupasta pitkästä aikaa. Tässä on pika käy, niin haen vähän sinne jotakin ylähuulen alle. Täällä on nyt aika mukavasti tuo nafta- ja bensahintakin vähän laskenut. 1848 on bensa ja 1943 on dieseli. No niin, näyttää olevan porukka aika lailla kaupassa nyt tällä hetkellä. Taidaan mennä kans tänne. Täällä on yksi paikka vielä. Joo, ei tullu kauppaan. Tän ottaa tämän isomman käden. Joulu tullu kauppaan. Mihinkäs tämä kurvoakaan? Ei muuta kuin isu hyllyllä. No joo, pitäisikö ottaa vähän isu? Hyviä ne perus hevosen kenkelisut pitää ottaa tällä hetkellä. Hyvä. Pitäisikö ottaa tuolla kaveriita? Joo, entäkin juusto. Kallista mennäkin. Miten 50 euromyytymissä. No niin, terve terve. Täällä kaupassa käymässä S-Marketissa. Täällä on mukava joulunen tunnelma. Tuolla joulukuusikin oli heti tuolla, kun tuli käytävää. Ei, mä oon kanokinen suikari.
apua. No niin, mä tulen jahtia taas. 5.9. jahti. Maksamakkarakin alkaa lopussa. Taas niitä samoja, mitä yleensä perushyviä. Pustellaan. Jaha, alkaa joulun laatikot jo tulla tänne. Ehkä jää jo myyntiin, täällä monenlaista laatikkoa löytyy. Mutta ihan piirakot on hyvin. Niitä pitää olla aina. Tämä oli hyvä tämä kananuurelli ruukkumme. Saan ottaa sellaisen. Sitten tämä pekoni kinkkuruukku, tämä on hyvää kanssa. Täältä maitoa seuraavaksi. Ranskan kermaa. Mehua. Sitä pitää aina olla mehua. Sitten pitäisi ottaa. Keikyä. Ei vielä, nyt on maasta maanantai. Ei ole vielä viikonloppu. No niin, tämä perinteinen voidempa kurkku. Tämä on hyvä, tämä. Hyvä ja halpa. Sellainen yksi. No niin, siinä alkaa taas teille vähän kauppakassitavaraa. Katsella mitä meikäläinen syö. No niin, karkki hyllyllä. Ei muuta kuin tätä. Taas hyvän TV, mutta on hyvä, että on taksia vähän avusteltavaa, niin ei muuta. No ei muuta kuin itse palvelu kassalla, vaan tykkään käydä tässä. Tämä on nopeaa lähdetty. No niin, se oli siinä. Siinä minä en tuotu tavara. No niin, tuli kauas käytyä. Tuli vähän ostettua taas enemmän, mitä oli tarkoitus. No, onpas täällä kylmä. Tähän on 18 asetta vahvasti täällä kylmä. Pimiää on. Kello on 5:30. Ei usko, että näin pimiää on jo tähän aikaan. Asiakkaat vaihtuu, joka päivä taksin ratissa vain laittaa.